Mä oon hirveän huono näiden kuvien kanssa, niin mä haluan yrittää maalata teidän eteen nyt tämän toisen Mooseksen kirjan, mutta siitä ei tule mitään hienoa maalausta, se on enemmänkin sellainen tikkuukko. Mutta jos se jää teidän mieleen, niin se on hyvä. Ja sen tähden tämän mun toisen Mooseksen kirjan luennon rakenteena on sellainen, että ensin katsotaan, mitä siellä sanotaan alussa, mitä siellä sanotaan lopussa ja mitä siellä sanotaan keskellä. Jos sä muistat noin kolme asiaa, niin aika hyvin. Sitten sen jälkeen katsotaan, minkälainen kaari siitä muodostuu, minkälainen kaari siitä oikeasti muodostuukin. Ja sitten mä nostan esille muutamia keskeisiä teemoja, aiheita, jotka ensimmäisen kerran oikeastaan kehitetään toisen Mooseksen kirjan sivuilla, mutta jotka on tärkeitä ja keskeisiä oikeastaan koko Raamatulle siitä eteenpäin. Toinen Mooseksen kirja alkaa sanoilla, nämä ovat Jaakobin pojat, jotka tulivat perheineen Egyptiin isänsä mukana. Ruben, Simeon, Leevi ja Juuda, Isaskar, Sebulon ja Benjamin, Dan ja Naftali, Gad ja Asser. Joosef oli jo entuudestaan Egyptissä. Jaakobille syntyneitä jälkeläisiä oli kaikkiaan 70. Sitten Joosef kuoli, samoin hänen veljensä ja koko se sukupolvi. Mutta israelilaiset olivat hedelmällisiä ja saivat paljon lapsia. He lisääntyivät niin runsaasti, että maa tuli heitä täyteen. Israelista tuli Israel, niin kuin huomaatte. Palataan siihen kohta. Ja tämä toinen Mooseksen kirja päättyy siihen, että Mooses pystytti, luku 40 ja 33, Mooses pystytti vielä esipihan verhot telttamajan ja alttarin ympärille ja ripusti paikoilleen esipihan portin oviverhon. Niin Mooses sai työn valmiiksi. Silloin pilvi peitti pyhäkköteltan ja Herran kirkkaus täytti telttamajan. Mooses ei voinut astua pyhäkköteltaan, koska pilvi oli asettunut pyhäkköteltan päälle ja Herran kirkkaus täytti telttamajan. Vaelluksensa aikana israelilaiset lähtivät liikkeelle aina silloin, kun pilvi kohosi pois telttamajan päältä. Mutta jos pilvi ei kohonnut pois, he pysyivät paikoillaan, kunnes se taas kohosi. Koko vaelluksensa ajan kaikki israelilaiset näkivät Herran pilven päivisin telttamajan yllä ja öisin pilvestä loisti tulinen hehku. Nämä on alku ja loppu. Siihen väliin sijoittuu siis tämä toisen Mooseksen kirjan kokonaisuus. Jos otetaan ihan keskeltä jotain, niin se voisi olla vaikka luku 20, niin kuin huomasitte, että tässä on 40 lukua. Siellä sanotaan esimerkiksi, että älä tapa, älä tee aviorikosta, siis 10 käskyä. Se on keskellä. No niin, tällainen kokonaisuus siitä tulee. Siis se lähtee liikkeelle sieltä juuri niin kuin Eero sanoi, kun Israelin pojat, eli Jaakobin pojat. Se on mielenkiintoista, että tässä lukemassani nykyisessä kirkkoraamatussa sanottiin, puhuttiin nimenomaan Jaakobin pojista, mutta te, jotka suurin osa teistä varmaan vähän hebreaa osaa sieltä lukea, niin kun luette sen sieltä hebreaksi, niin siellä puhutaan Israelin pojista, Bene Israel, Israelin pojista. Tehän muistatte, että ensimmäisessä Mooseksen kirjassa Jaakob sai tämän lisänimen, Israel. Ja niinpä Bene Israel, Israelin pojat, ovat siis Israelin poikia, heidän nimensä luetellaan tästä. Mutta jo jakeessa 7 sanotaan, mutta Israelin pojat olivat hedelmällisiä ja saivat paljon lapsia, siis israelilaiset, heistä tulee kansa, israelilaiset. Se tapahtuu muutaman jakeen sisällä. Näin tästä alkaa toinen Mooseksen kirja. Sen tähden on joskus sanottu, että toinen Mooseksen kirja on Israelin toinen alkuhistoria. Se on Israelin toinen alkuhistoria. Miten Israelista tuli kansakunta? Miten Jaakobin pojista, Israelin pojista tuli kansakunta sekä yhteiskunnallisesti että uskonnollisesti, sekä maallisesti että Jumalan edessä? Israelista tulee kansakunta tämän toisen Mooseksen kirja aikana. Ja se päättyy sitten todellakin siellä autiomaassa tähän pyhäkköteltan valmistumiseen ja siihen Herran kirkkauden ilmestymiseen. Ja nyt jos ajatellaan sitä tikkuukkopiirrosta tai sellaista niin kuin helppoa diagrammia, niin se voisi aloittaa täältä päästä ja lopettaa tänne päin. Täällä on luku 1 ja täällä on luku 40. Niin sehän menee tietysti sillä tavalla, että se 10 käskyn laki on siellä keskellä, 20. Ja sitten siitä 20 mennään sinne lukuun 40, vähän tavallaan niin kuin tasotellaan taaksepäin. Se nousee ylös siihen 20 ja sitten se laskee alas. Tämä on muistisääntö pelkästään. Nimittäin ensimmäiset 15 lukua tässä
toisessa Mooseksen kirjassa oikeastaan kertoo siitä, kuinka Israelin käänteiden kautta vapautuu Egyptin orjuudesta. Ensimmäiset 15 lukua. Sehän sisältää tämä 15 luvun jakso, sisältää Mooseksen oman kehityskertomuksen. Mooses, hänen varhainen historiansa, hänen pakonsa, hänen koko elämän tavallaan niin kuin kipuilunsa sen tehtävän kanssa, hänen vastahakoisuutensa Jumalan tehtävä edessä, luvut 2-7. Mooseksen kehityskertomus, voisiko sanoa. Se siis sisältyy näihin, tähän Israelin dramaattiseen vapautumiskertomukseen. Sitten Mooses ja Aaron menevät sinne Faaraon eteen ja tulee 10 vitsausta, luvut 7-11, oikeastaan 9 vitsausta lukuun 11 asti. Se 10. vitsaus, esikoisten surma, tulee sitten vasta luvussa 13. Siihen väliin, 9. ja 10. vitsauksen väliin, tulee pääsiäisen asettaminen. Tämä siis kaikki liittyy siihen taisteluun, jota käydään, niin kuin henkien taisteluun, jota käydään Faaraon ja sitten toisaalta Mooseksen ja Aaronin välillä, jotka haluavat kansan vapauteen. Ja niin kansa lähtee, luvut 13, 14, 15. Voisi sanoa, että sen jälkeen vielä luvun 15 lopusta lukuun 18 käydään läpi autiomaan vaelluksen ensimmäisiä vaiheita. Ollaan siis lähdetty sieltä Egyptin orjuudesta, ollaan käyty suuri taistelu. Ollaan päästy vapauteen, lähdetään ensimmäisiin vaiheisiin siellä autiomaan vaelluksella. Siellä kansa lähtee, Egyptin joukot hukkuvat ja kansa valittaa, että ei ole ruokaa eikä ole juomaa eikä mitään. Syntyy kuitenkin jonkunlainen järjestys, syntyy hallinto, jonkunlainen järjestys siihen, millä tavalla Mooses pystyy tätä valtavaa kansanjoukkoa hallitsemaan. Ja niin he saapuu Siinain vuorelle ja siellä Jumala ilmestyy. Suurten luonnon ilmiöiden säestämänä oikeastaan, niin että kansa ei voi oikeastaan edes sitä kestää. Ja siellä, siis luvussa 19, tullaan siihen huipentumiskohtaan, Jumalan ilmestymiseen, ja sitten luku 20, kuinka hän antaa lakinsa, 10 käskyn lain. Ja heti siitä, 10 käskyn lain jälkeen, alkaa suuri joukko erilaisia muita säädöksiä. Se ei lopukaan siihen 10 käskyyn, vaan oikeastaan tämä, jos kirja jaettaisiin kahteen osaan, alkuosaan ja loppuosaan, niin siitä 10 käskyn laista alkaa aika jännä kokonaisuus. Siellä on erilaisia, hyvinkin heterogeenisia, siis hyvinkin erilaisista suunnista tulevia käskyjä, määräyksiä, oikeudellisia käytäntöjä ja niin edespäin. Sen jälkeen rakennusohjeita liiton arkulle ja pyhäkköteltalle ja siellä tarvittaville välineille. Rakennusohjeita, luvut 25 ja 27. Myös ohjeet Jumalan palvelusta varten, pappien vaatteet, nehän on äärimmäisen tärkeä asia, minkälaisia kasukoita käytetään ja näin poispäin. Siellä on hyvin yksityiskohtaisesti annettu ohjeet, miten papin pitää pukeutua. Ohjeet Jumalan palvelusta varten, 28 ja 31. Ja tässä vaiheessa sitten kapina, kansan kapina, ne alkaa kyllästyä siihen, kun tulee, Moosekselle näyttää olla liikaa asiaa nyt Jumalan kanssa. Ne on liikaa viihtyy siellä vuorella Jumalan kanssa. Mitä siellä tapahtuu? Ja Aaron antaa sitten heille tämän kultaisen sonnin. Luvut 32-34, Mooses tulee ja rikkoo laintaulut vihastuspäissään. Sen jälkeen se jatkuu oikeastaan sillä tavalla, että se mitä Jumala on Moosekselle siellä vuorella käskenyt, toteutetaan. Pyhäkköteltan rakentaminen, sen pystyttäminen ja Herran kirkkaus täyttää sen. Tämä on toisen Mooseksen kirjan kokonaisuus. Eli nyt jos mä oon pystynyt luomaan sun eteen sellaisen ajatuksen, että tiedät suurin piirtein mistä se alkaa, mihin se päättyy ja mitä siellä on keskellä, niin voi olla, että sä pystyisit sun naapurille hississä kertomaan, mikä on toinen Mooseksen kirja nyt kun meet kotiin. Kokeile. Ei tiedä, se voi onnistua. Mutta sitten mä sanoin, että tämä oli mun niin kuin puheen tämä ensimmäinen osa. Toinen osa on se, että toisessa Mooseksen kirjassa moni Raamatulle keskeinen uskon ilmaus saa alkunsa. Esimerkiksi se, että Jumala toimii historiassa, Jumala ilmoittaa nimensä, liitto Jumalan ja kansan välillä. Peus ja Jumalan palvelus, laki oikeastaan elämäntapana,
Se saa alkuunsa toisessa Mooseksen kirjassa. Pääsiäisen vietto. Sapatti. Oikeastaan myöskin johtajuus ja hallinto. Kaikki nämä on varsin isoja teemoja, jotka toistuvasti esiintyy Raamatussa tämän jälkeen ja näyttää siltä, että ne saa alkuunsa toisessa Mooseksen kirjassa. Jos otetaan esimerkki, Jumala toimii historiassa. Me ollaan kaikki nämä seuraavat lukupaikat on tietysti toisesta Mooseksen kirjasta. 3:7. Luku 3:7. Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani ahdingon Egyptissä ja kuullut, miten israelaiset valittavat sortajiensa kovuutta. Minä tiedän kyllä heidän hätänsä. Jumala on kiinnostunut historiasta. Jumala on kiinnostunut siitä, millä tavalla kansojen historia etenee. Tämä on ajatus, joka nousee toisessa Mooseksen kirjassa vahvasti esille. No, voidaan sanoa, niin kuin Eero luonnossaan sanoi, että historialliseen aikaanhan me tullaan jo ensimmäisen Mooseksen kirjan aikana. Tässä näkyy vahvasti se, miten Jumala ottaa historian käsiinsä ja ryhtyy muokkaamaan sitä. Jumala ilmoittaa nimensä. Minä olen se, joka minä olen. Myöskin luvussa 3:14-15 Jumala sanoi Moosekselle, minä olen se, joka olen. Ehjee, asher ehjee. Hän sanoi vielä, näin sinun tulee sanoa israelaisille. Minä olen, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Jumala sanoi vielä Moosekselle, sinun tulee sanoa israelaisille, Yahweh, teidän isienne Jumala, Abrahamin, Isakin ja Jaakobin Jumala, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Se on oleva minun nimeni ikuisesti ja sillä nimellä minua kutsuttakoon sukupolvesta sukupolveen. Näin Jumala ilmoittaa siis tämän ainutlaatuisen nimensä täällä ja monille teistä se on tuttua, mutta ehkä hyvä tällaisessa luennossa mainita, että tämähän on hankala tämä nimi, joka kirjoitetaan J-H-V-H, koska juutalaisessa traditiossa jo hyvin varhain sen lausuminen, sitä pidettiin niin pyhänä, että sitä ei haluttu lausua. Ja sen tilalle otettiin sana Adonai, joka tarkoittaa Herra, joka on tällainen kunnioittava puhuttelu Herra. Ja näin ollen se Jumalan nimen lausuminen tavallaan unohtui sieltä, miten se nimi lausutaan. Mutta tästä kertomuksessa me tiedämme, että se liittyy jollain tavalla olla-verbiin. Ehjee on minä olen, Yahweh ei ole oikeastaan mikään suoranainen verbimuoto, mutta se liittyy siihen olemiseen. Hän on joku, joka on, joka oli ja joka on tuleva, joka on kaikkialla läsnä ja on täälläkin itse asiassa. Meidän keskellämme. Kaikki oleva. Hän on se, joka ilmoitti itsensä Moosekselle. Hän on myös se, joka oli Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Sama, mutta nyt hän ilmoittaa nimensä. No sitten liitto. Luku 19, jakeet 5-6. Näitä on monta kohtaa, jotka voitaisiin lukea tässä yhteydessä. Mutta otetaan nyt tämä. Jumala puhuu. Mooses lähti Jumalan vuorelle. Herra huusi hänelle. Te olette itse nähneet, mitä minä tein egyptiläisille ja kuinka olen kotkan siivin kantanut teitä ja tuonut teidät tänne luokseni. Jos te nyt kuuntelette minua ja pidätte minun liittoni, niin te tulette olemaan kansojen joukossa minun oma kansani. Koko maailma on minun, mutta teistä tulee minun pappisvaltakuntani ja pyhä kansani. Tämä sinun tulee sanoa israelaisille. Koko seuraava Israelin kansan historia voidaan nähdä tämän liiton vaiheena. Tämähän on liitto, jonka Jumala siis tekee suurempi arvoisena. Sitä on verrattu joskus näihin muinaisiin kaksoisvirtaimaan vasallisopimuksiin, kun suurkuningas, joka vallottaa muiden pienempien kuninkaiden maita, tekee liittosopimuksen alhaisen, siis vasallikuninkaan kanssa. Se vasallikuninkaan on hyväksyttävä se liitto, tai se suurkuningas tulee ja asettaa sen jonkun toisen kuninkaan. Mutta se suurkuningas tarvitsee sitä vasallikuningasta. Joskus on verrattu tätä Jumalan ja kansainvälistä liittoa tämän tyyppiseen vasallisopimukseen. Oli miten oli, kyse on siitä, että Jumala tarjoaa tällaisen liiton kansalleen ja sanelee sen ehdot. Siihen liittyy ehtoja. Ja nyt kun me katsotaan mitä tahansa vaihetta Israelin kansan historiassa tämän jälkeen, niin me huomataan, kuinka ne on liitoksissa tähän tämän liiton ehtojen täyttämiseen. Esimerkiksi siinä vaiheessa, kun Kanaanin maahan saapuneet israelaiset sitten sanoivat, että me halutaan itsellemme kuningas. Samuel sanoi, että älkää hyvät ihmiset tällaista tehkö. Profeetta Samuel sanoi, että te haluatte kuninkaan. Jumala sanoi Samuelille, että anna niille kuningas. Ei ne sinua profeettana ole hylänneet. He hylkäävät minun liittoni, kun minä en enää kelpaa heille kuninkaaksi.
Ja sitten Jumala sanoi, että anna heille kuningas, mutta varoita heitä siitä, että kuninkaalla on tiettyjä oikeuksia. Se verottaa teitä. Sitten tulee aika kova pesti teille. Ja niinhän siinä käykin tietysti. Mutta jo siinä vaiheessa nähdään, kuinka tämä liitto alkaa rakoilla ja kuinka monta kertaa sen jälkeen, oikeastaan jo sitä ennenkin tietysti tuomarien aikana, kuninkaiden, kaikkien Israelin ja Juudan kuninkaiden arviointi jollain tavalla on liitoksissa tämän liiton ehtojen täyttämiseen. Otetaan joku esimerkki. Mä laitoin tuohon sellaisen kuin Abiam, ei mitenkään tunnettu. Israelin kuningas, ensimmäinen kuninkaiden kirja, luku 15. Abiam tuli Juudan kuninkaaksi Jerobeamin 18. hallitusvuotena. Abiam syyllistyi kaikkiin synteihin, joita jo hänen isänsä oli tehnyt. Hän ei ollut täydestä sydämestään uskollinen Herralle Jumalalleen, niin kuin hänen esi-isänsä Daavid oli ollut. Kaikkien kuninkaiden kohdalla löytyy jonkinlainen arvio siitä, millä tavalla he olivat täyttäneet tämän liiton käskyt. Eli liitto, jonka Jumala tekee Siinailla kansan kanssa, kulkee kansan mukana koko sen historian aikana ja totta kai vaikuttaa myös siihen tapaan, jolla me kristittyinä katsomme uutta liittoa. Minkälaisen liiton Jumala tekee meidän kanssa Jeesuksessa Kristuksessa ja miten Jeesus täyttää liiton velvollisuudet meidän puolesta. Tähän liittyy tämä ajatus, joka nyt siinä 19. luvun jakeessa 6, jonka äsken luin, sanottiin, teistä tulee minun pappisvaltakuntani ja pyhä kansani, siis tämä pappeus ja Jumalan palvelus. Nimittäin sitten kuitenkin Jumalan ehdottoman pyhyyden tähden erotetaan papit palvelukseen. Pappien tehtävä on erityinen vanhan liiton mukaan. Sekin muuttuu uudessa liitossa. Siitäkin voisi jotain saarnata, että mikä on sitten uuden liiton pappeus. Sehän on meidän kaikkien yhteistä pappeutta. Me ollaan kaikki yhteisesti pappeja. Sitten on näitä presbyteerejä, eli seurakunnan vanhempia, joille annetaan joku tietty tehtävä. Ja sitten siitä presbyteeristä tulee ruotsin kielen sana prest ja englannin kielen sana priest. Sellainen mäkin olen. Mä olen vaan siis sen meidän yhteisen pappeuden edustaja seurakunnan vanhimman roolissa. Näin mä olen aina oman pappeuteni kokenut tässä suhteessa. Mutta oli miten oli, niin täällä toisessa Mooseksen kirjassa asetetaan siis tällainen esimerkki siihen, että Jumalan erityinen pyhyys edellyttää, että kun hänen luoksensa, hänen eteensä mennään, niin siihen täytyy erikseen valikoida ihmisiä, jotka ovat sitoutuneet toteuttamaan ne säädökset, jotka Jumala on siitä määrännyt. Ja totta kai tämän pitäisi pistää pikkusen polvet vapisemaan meillekin papeilla, kun me omaa työtä täällä tehdään. Laki, se on sellainen asia, joka nousee täällä voimakkaasti esiin. Siellä nousee esiin tietysti 10 käskyn laki, joka meilläkin rippikoulussa opetetaan, joka jakautuu suhde Jumalaan, suhde lähimmäisiin. Mutta sitten siellä on erikoinen joukko muita lakeja heti, kun lähdetään sitten 20. luvusta eteenpäin. Orjia koskevia lakeja, voisi sanoa, että se on niin kuin vähän työaikalakityyppinen. Henkirikoksia, ruumiinvammoja koskevia lakeja, siis tällainen rikoslakityyppinen kokoelma. Omistajan vastuuta, vahingontekoa koskevia lakeja, ihmisarvoa, epäsopivaa käyttäytymistä koskevia lakeja, rehellisyyttä ja oikeudenmukaisuutta koskevia lakeja, siis tällainen oikeudenkäyntikaari tavallaan. Mutta ei mikään sellainen kokonainen täydellinen lakikirja, vaan jonkinlainen kokoelma erilaisia yksittäisiä lakeja, joka osoittaa minun mielestä sen hyvällä tavalla, että siinä on kyse elämäntavasta. Laki antaa elämäntavan, antaa jonkunlaiset raamit elämäntavalle, mutta se elämä tapahtuu niiden raamien sisällä. Täällä toisessa Mooseksen kirjassa vietetään ensimmäisen kerran pääsiäistä. Ja tähän mä päätän mun luentoni, koska se on tietysti äärimmäisen tärkeää meille kristittyinä, kun tämä viimeinen tai 9. vitsaus, eli pimeys, on poistunut maan yltä luvussa 11. ilmoitetaan viimeinen vitsaus, ja se on esikoisten surma. Ja kun tämä on ilmoitettu Faaraalle, niin sen jälkeen alkaa valmistautuminen pääsiäisen viettoon, karitsan uhraaminen, kaikki siihen liittyvä, oven pielien siveleminen sillä verellä, siis karitsan verellä suojautuminen, kaikki tämä. Ja niin sitten lopulta tämän viimeisen vitsauksen jälkeen Faarao melkein pakottaa israelaiset lähtemään pois ja viemään tavaransa ja karjansa ja kaiken mukanaan. Ja näin se
Egyptistä lähtö sitten lopulta pääsee tapahtumaan. Ja siihen yhteyteen ja viimeisenä jakeena luen ensimmäisen Pietarin kirjeen ensimmäisestä luvusta jakeen 19, tai oikeastaan vähän siitä aikaisemmin. Jo tiedättehän, ettei teitä ole lunastettu isiltä perimästänne tyhjänpäiväisestä elämästä millään katoavalla tavaralla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen tuon virheettömän ja tahdattoman karitsan kallilla verellä. Siellä on Kristus. Siellä on Kristus.